Pitää vähän laittaa huppu, kun tää on aina silleen, että se näyttää vähän typerät, mutta ihan sama. Kun on vaan sun mielessä on hieno. Mikä tää aloitus niinku oli. Mut kuitenkin, tervetuloa taas vlogin pariin. Koska pelivideot on tullut nyt aika paljon, niin mä päätin, että mä voisin tehdä nyt taas pitkästä aikaa vlogia. Elikkä, mikä on atooppinen ihottuma? Atooppinen ihottuma on semmoinen, se on niinku ihotauti. Ihotauti. Mutta se on semmoinen ihotauti, joka ei tartu. Ei tartu. Kun mulla on itse se tauti. Atooppinen ihottuma on silleen, että sulla on tosi herkkä iho. Esimerkiksi jos sä hankaat vaikka pyyhettä, kun sä oot käynyt suihkussa, sä hankaat liikaa pyyhettä sun ihoon, niin se iho reagoi silleen, että sun alkaa sitten kutittamaan ja sun iho, jos sun iho kuivuu, niin silloin se alkaa kutisee hirveästi. Jos sulla on hiki, niin se silloin ainakin alkaa kutittaa. Jos sä hankaat liikaa johonkin, niin silloin alkaa kutittaa. Ja jos sulla on jotain vaatteita, mistä sun iho ei tykkää, niin silloin se alkaa kutittaa. Ja myös riippuu ilmastosta. Ja jos sulla on stressiä, niin silloinkin. Ja jos sä et ole rasvanut, niin silloinkin. Ja jos sulla on allergia, se on yksi isoimmista. Ja silleen, suunnilleen nää on silleen. Mä en oo ihan varma. Kaikilla on semmosia erilaisia juttuja, minkä takia niillä alkaa niinku kutittaa iho. Ja silleen, elikkä mulla on ollut, tai mulla on vieläkin tämä tauti. Niin mä tiedän kuitenkin tästä, ettei tarvii sitten sanoa, että miksi sä puhut tästä aiheesta, jos sä et itse oo edes kokenut sitä. Kyllä, mä oon kokenut sen ja vieläkin koen, ja on ollut aika rasittavaa, mutta sille ei vaan voi mitään. Joillakin se loppuu kyllä jossain sitten vanhempana, ja joillakin se sitten pysyy koko loppuelämän. Elikkä mä käytän ihan semmoista rasvaa, mä en viitin näyttää logoa tästä, koska mulla ei ole lupaa siihen. Mä en tiedä, onks mä kertonut kaikki asiat tästä, mutta tässä on suunnilleen kaikki, mitä mä tiedän tästä. Ja se on ihan hyvä tietää. Koska muuten se olisi aika outoa, jos ei tiedä. Ja sit ihmettelee, että miksi kutittaa. Mutta onneksi se on niin kuin kerrottu mulle, että minkä takia mua kutittaa. Ja silleen. Ja siihen on monta eri syytä, minkä takia kutittaa. Ja silleen. Elikkä mä varmaan lopettelen tämän videon tähän. Jos teidän mielestä tämä video oli hyvä, niin muista painaa tykkäysnappia. Tykkäysnappia tuon videon alhaalta, jossa näkyy ei-tykkäysnappi ja tykkäysnappi. Niin painakaa tykkäysnappia, jos teidän mielestä oli hyvä video. Ja jos te ette tykännyt videosta, niin painakaa dislikea. Ei mua haittaa, jos te laitatte dislikein. Ja laittakaa kommenttia, jos teillä on jotain kerrottavaa esimerkiksi tästä niin kuin taudista, jos teillä on jotain, mitä te haluaisitte vielä kysyä, tai sitten silleen, jos mä unohdin jotain mainita tässä videossa. Ja muista myös tilata kanava, niin sä näet mun tulevat videot. Ja jos sä et tiedä, mitä videot mä teen, ja tää on niinku eka video, mitä sä katot multa, niin mä teen vlogeja, pelivideoita ja haasteita, ja välillä tulee jotain muitakin, esimerkiksi jotain ilmoitusvideoita, esimerkiksi jos mä oon menossa vaikka jonnekin tapahtumaan, niin muut voi tulla silleen niinku moikkaamaan. Ja tää on varmaan tässä tää video, ja muistakaa myös, silloin kun te tilaatte kanavan, niin painakaa kellonappia. Kellonappi on myös se, mikä teidän kannattaa tehdä, koska silloin teille tulee ilmoitus aina, kun mä teen videon. Se pelkkä tilaaminen ei aina auta siihen. Mut kyllä sä kuitenkin näet ne mun videot, mut sulle ei tuu sille ilmoitusta, vaan sä huomaat ne vasta sitten, kun sä oot kattonut tilauksista, että mitä videot sinne on tullut. Mut jos sä painaat sitä kellonappia ja tilausnappin vierestä, niin sä niinku näet aina, kun sä katot kännykkää tai tietokonetta tai millä ikinä katot niitä videoita, niin sulle tulee aina ilmoitus, kun mä oon tehnyt uuden videon. Ja silleen, mutta kuitenkin
Kiitos kuitenkin, kun katsoit. Ei tässä muuta. Se on moro!